Tervetuloa Karvanuutisten kanavalle. Tällä kertaa katsotaan meidän ohjelman toiveet kyselyn tuloksia. Me saatiin todella runsaasti vastauksia ja ollaan laskettu nyt kaikki tulokset yhteen. Kaikista eniten toivottiin tarjouksia ja kampanjoita. Mutta aivan perässä tuli kuitenkin leirintaloiden esittelyt, tuoteesittelyt sekä vinkit tuotteiden käyttöön. Viimeiseksi tässä kyselyssä jäi talvikohteiden esittelyt, mikä on toisaalta myös ymmärrettävää, koska kaikki ei matkaile talvisin. Tämän kysynnän perusteella näyttää siltä, että hyvin monipuolisesti meiltä toivotaan ohjelmaa ja me laitetaan tältä pohjalta mietintähattu päähän ja koitetaan kehittää kanavaa eteenpäin. Kiitos vielä kerran kaikille osallistujille.